minusta nämä efektiivisesti ikään kuin vastaavat toinen toisiaan. Yhtä hyvin voitaisiin todeta, että tämä pohjaehdotus ei sitten ikään kuin ole kuntalain mukainen, vai kuinka puheenjohtaja tämän asian näkee? Näkeekö puheenjohtaja tämän ikään kuin tällaisena merkityksettömänä ilman ikään kuin vaikutuspyrkimystä olevana ilmaisuna? Merkitsen itselleni tänne puheenvuoron. Seuraava puheenvuoro on pyytänyt valtuutettu Valtaväärä. Saliko puheenjohtaja ihan lyhyen kommentin tähän suoraan? Pyydä silloin repliikki. Puheenjohtaja, repliikkinä tuohon asiaan, niin se mitä tässä ehdotetaan pykälässä pohjaehdotuksessa on se, että aloite on loppuun käsitelty. Ja nythän tässä on aloite, joka on osoitettu tarkastuslautakunnalle, jollaista ei kuntalaki tai meidän johtosäännöt tunne. Eli aloite on siltä osin loppuun käsitelty, koska vain kunnan hallitus voi valmistella sen asian. Asia on semmoinen, mihin tarkastuslautakunta voi näin halutessaan ottaa kantaa. Eli tässä nimenomaan ei asia ei ole loppuun käsitelty, vaan aloite on loppuun käsitelty. Valtaväärä. Puheenjohtaja, tuon äskeisen repliikkinä puheenvuoro. Näin se on menossa eteenpäin. Ei siinä mitään. Mutta sitten se, mikä kunnanhallituksen puheenjohtajan kommentissa tuntuu oudolta. Me olemme täällä sitä ja tätä kaunopuheista tarkoitusta ja tehtävää varten. En pysty näkemään mitään muuta tehtävää tälle valtuustolle ja valtuutetuille kuin turvata Siuntion kunnalle terve ja toimiva talous. Ja se on tällä hetkellä aivan julmassa vaarassa, koska tilannehan on se, mitä kuulimme hallituksesta. 1,8 miljoonaa tulee niin kuin tappio viime vuodelta. Ei muuta kuin rohkeasti vaan lisää ulos rahaa ilman palveluvastiketta, 310 000 euroa. Tämä on kuin köyhän miehen kasinoa. Häviät ja häviät ja häviät. Ja kuntalaisiin suuntaan meillä on vain yksi velvoite. Ja se on kunnan talouden turvaaminen ja siltä osin myös kuntalaisten verotaakan helpottaminen. En mä näe järkeä siinä, että kuntalaisilla maksatetaan jollekin yhtiölle 310 000 euroa. Piste. Kulmettike Haanpää. Arvoisa puheenjohtaja, täällä on jo käynyt ilmi, että tarkastuslautakunta toimii itsenäisesti ja on itse asiassa jo toiminut tässä asiassa itsenäisesti. Siltä osin, kun tässä on mahdollisesti jotakin epäilyksiä niin virheellisessä hallinnossa, niin asiahan kuuluu oikeastaan tilintarkastajille. Tarkastuslautakunnan tehtävä on muun muassa valvoa sitä, että valtuuston asettamat tavoitteet saavutetaan budjetin yhteydessä. Mutta tosiaankin, niin kuin olemme nähneet, tarkastuslautakunnalla on silmät auki ja olemme kuulleet, että asiaa on jo käsitelty. Ja tosiaankaan niin kuin työjärjestysmielessä valtuusto ei siinä mielessä voi ohjata asiaa tarkastuslautakunnan käsiteltäväksi. Sen täsmennyksen haluaisin esittää tässä, että tarkastuslautakuntahan on eroaa siinä mielessä muista lautakunnista, että se toimii valtuustokausikohtaisesti. Ja tämä aloite koskee pääosin vuoden 2012 asioita, jolloin tämä aloite, jos tämä lähetetään nyt tiedoksi tarkastuslautakunnalle, tulisi kenties lähettää ensisijaisesti nimenomaan valtuustokauden 2009-2012 tarkastuslautakunnalle. Kiitoksia valtuutettu Westermark. Kulmettike Westermark. Arvoisa puheenjohtaja, minulla on oikeastaan repliikki tuo, mitä kunnanjohtaja esitti. Jos nyt aletaan tulkitsemaan lakia ja asetusta ja kuitenkin jokaiseen kysymykseen on jo valmis vastaus, niin voidaan sen nopeasti listata ja esittää seuraavassa valtuustokokouksessa. Ei se vaadi hirveästi työtä, jos siellä on hyvät vastaukset jo valmiina. Repliikki. Ihan vaan repliikki. Täällähän on viranhaltijoiden vastauksia näihin aloitteissa esitettyihin kysymyksiin. Valtuutettu Loukoski, sitten Mehti itselle. Kiitos. Nimenomaan tähän kohtaan voisin sanoa, että minä ihmettelen henkilökohtaisesti sitä asiaa, että viranhaltijat, siis toisaalta ymmärrän inhimillisessä mielessä korostaakseni tätä omaa kunnioittavaa suhtautumista johtavia virkamiehiä kohtaan, mutta
ikään kuin tarkastuslautakunnan pyytämättä ovat saattaneet nyt tämän vastauksensa tai oman vastineensa tähän asiaan etukäteen. Eikö järjestys tulisi kumminkin olla se, että tarkastuslautakunta oman harkintansa mukaan asioita tarkastellessaan kysyy sen, mitä parhaaksi katsoo. Se, mitä tarkastuslautakunta itse havaitsee esimerkiksi tarkastellessaan ihan julkisesti saatavilla olevaa Valtavaaran aloitetta, kunnan asiakirjaliitteestä ja niin edespäin. Sen jälkeen tarkastuslautakunta katsoo sitten asian omien silmälasiensa lävitse ja muotoilee omat kysymyksensä sillä tavalla, kuin se katsoo parhaaksi. Niin, haluaisin vielä sanoa, että minusta tämä on ikään kuin yhdistettynä tämä päätös yhdessä tämän näiden virkamieslausuntojen kanssa on voimakas tai pyrkii ilmaisemaan vaikuttamista tarkastuslautakuntaan. Totean, että valtuuston hyväksymän työjärjestyksen mukaisesti valtuutetulla on oikeus tehdä aloite kunnan toimintaa ja hallintoa koskevista asioista. Aloite jätetään, niin kuin tiedämme, kokouksissa puheenjohtajalle. Aloitetta ei jätetä heti käsiteltäväksi, vaan se lähetetään kunnanhallituksen valmisteltavaksi. Valtuusto voi erikseen päättää, että aloitteesta käydään lähetekeskustelu siitä, miten asia on valmisteltava. Meillä ei ole ollut tällaista tapaa, mutta epäilemättä sekin voisi olla joskus hyvä asia. Ja näin on tapahtunut. Valtuustoaloite on mennyt kunnanhallituksen käsiteltäväksi. Ja koska kaikissa aloitteissa on moitittu sekä kunnanjohtaja Juha-Pekka Isotuvan, hallintojohtaja Jarkko Sorvannon ja perusturvajohtaja Venita Öbergin toimintaa ja sanottu, että se on tapahtunut hyvän hallintotapaan vastaisesti hankintalain, eikä ole noudattanut hankintalakia, niin tästä syystä johtavat viranhaltijat ovat ilmoittaneet esteellisyytensä, jotta eivät vaikuta tämän kokouksen päätöksiin. Kunnanhallitus on ehdottanut sitä, että nämä selvitykset, jotka viranhaltijat ovat antaneet näiden aloitteissa esitettyjen kysymysten kohdalta, on riittävä vastaus tähän valtuustoaloitteeseen ja että tältä osin aloite on loppuun käsitelty. Mutta kuten sanottu, tarkastuslautakunta on itsenäinen elin, jonka tehtävä on tarkastaa Siuntion kunnan hallintoa, palveluiden järjestämistä, budjetin toteutumista ja niin edespäin, ja se tulee antamaan oman kertomuksensa ja huomautuksensa. Ja kuten sanottu, niin tämä ehdotus siitä, että me esittäisimme tarkastuslautakunnalle pyynnön ottaa käsiteltäväksi nämä kyseiset asiat, niin en katso, että se on kuntalain hengen mukainen. Ja tästä syystä olen sitä mieltä, että en sitä ehdotusta ota äänestettäväksi. Sehän on poikkeava kunnanhallituksen ehdotuksesta. Näiltä osin uskoisin, että on tullut vastaukset näihin kysymyksiin vielä kunnanhallituksen puheenjohtajalle. Ja pieni täsmennys vielä. Joka ikinen näistä aloitteista päättyy lauseeseen, jossa pyydetään kirjallista selvitystä näiltä viranhaltijoilta. Kunnanhallitus ei tietenkään voinut tehdä mitään käsittelyä ja päätöstä asiassa, ellei se ole näitä selvityksiä saanut ja hankkinut. Muuten kunnanhallitus olisi laiminlyönyt tehtävänsä hoidon. Styrelsen skulle inte ha gjort ett komplett arbete om vi ska utlåta den här tjänsteinnehavarna. För varenda en av de här motionerna slutar med meningen där man uppmanar tjänstemännen att ge en förklaring skriftligt dessutom. Keskustelu päättyy, diskussion slutar. Keskustelun puolueessa valtuutettu Luotoski ja valtuutettu Valtavaaran kannattamana on tehnyt kunnanhallituksen ehdotuksesta poikkeavan ehdotuksen niin, että tämä aloite lähetettäisiin tarkastuslautakunnan käsiteltäväksi. Mutta kuten olen maininnut, mielestäni en voi ottaa sitä äänestettäväksi. Ei täällä ole kuitenkaan tarkoitus kikkailla millään tempuilla ja tältä osin oletan, että tarkastuslautakunta tekee tarvittavat johtopäätökset ilman valtuuston suosituksia ja edelleen pidän tärkeänä, että kunnanvaltuusto voi palata sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisen kysymyksiin seuraavassa valtuuston kokouksessa, saada asiasta tietoa
ja tehdä kysymyksiä. Voimme sopia kunnanjohtajan kanssa siitä, että miten menetellään joko ennen valtuuston kokousta tai valtuuston kokouksen jälkeen. Jag konstaterar att under diskussion har fullmäktige Louakoski understödda fullmäktige valtavajordet ett förslag som jag tycker att vi kan inte handla. Det är inte enligt kommunallaget, men jag påpekar att det är mycket viktigt att alla fullmäktige får information om social- och hälsovårdstjänster, hur har de ordnats i Sunde, och jag har föreslagit att kommunsdirektör ska ta hand om saken på det sättet att i nästa fullmäktiges möte kan vi få redogörelsen av vad händer. Och då kan också vi få alla de här svaret i frågorna som finns i fullmäktiges minne. Asia on tältä osin loppuun käsitelty. Diskussion, tai slutbehandlad. Aloite 30 tai asia 30 äärende 30. Halutaanko tässä toistaa tämä sama keskustelu tai diskussion börjar, diskussion slutar, päättyy. Kun hallituksen esitys on hyväksytty kommunstyrelsen förslaget asia 31 äärende 31 edelleen valtuustoaloite. Keskustelu alkaa, diskussion börjar, päättyy, slutar. Asia on kunnanhallituksen esitys on hyväksytty. Kommunstyrelsen förslag är godkänt. Asia 32, ärende 32, edelleen valtuustoaloite. Keskustelu alkaa, diskussion börjar, päättyy, slutar. Kunnanhallituksen esitys on hyväksytty. Kommunstyrelsen förslag är godkänt. Asia 33, ärende 33, edelleen valtuustoaloite. Keskustelu alkaa, diskussion börjar, päättyy, slutar. Kunnanhallituksen ehdotus on hyväksytty, kommunstyrelsen förslag är godkänt. Asia 34, ärende 34, edelleen valtuustoaloite. Keskustelu alkaa, diskussion börjar, päättyy, slutar. Kunnanhallituksen ehdotus on hyväksytty, kommunstyrelsen förslag är godkänt. Ja sitten voimme pyytää kunnanhaltijat paikalle. Kiitoksia. Asia 35, ärende 35. Kunnanvaltuuston työjärjestyksen mukainen luettelo valmistelussa olevista valtuutettujen tekemistä aloitteista företekin joka personer som fullmäktigeledamöter har gjort och som är under beredning enligt fullmäktiges arbetsordning. Keskustelu och diskussion. Fullmäktige Nordström. Ordförande, på SFP:s fullmäktigegrups vägnar skulle jag gärna vilja höra att vilket är läget på den första motionen gällande Gundenävens språkbarnsgrupp som nu har varit i beredning i över 2 år för tillfället. Eli ensin mä haluaisin RKP-ryhmän puolesta kysyä, että missä menee tämä aloite siitä kielikylpyryhmän perustamisesta, joka nyt on ollut tässä kohtaa valmistelussa jo yli 2 vuotta. Nordman. Joo, puheenjohtajavaltuutettu. Kuntaliitosselvitysten takia niin meidän oli jätettävä tämä asia jäihin, koska oli eri mielipiteitä siitä, että voidaanko me ryhtyä tämän suunnitteluun tai ei. Ja nyt keväällä mahdollisimman pian lähetämme puoltajille kirjeen tästä ja kysellään kiinnostusta ja jatkamme tätä selvittelyä. Tavoitteena olisi, että mahdollinen kiinnostus saataisiin kartoitettua ja ehkä sitten, jos siihen päädytään, niin ensi talousarvioon hiljaa mukaan, mutta siinä on kyse isosta muutoksesta. Alltså på grund av kommunfusionsförhandlingarna så har vi tvungna att lägga det här i is. Det var oklarheter om att kan vi fortsätta utredningen eller inte. Men nu ska vi
Shipka